Mä oon peruskoulutukseltani laborantti, työskentelen tuolla Puuliden Kokkolassa ja työn ohella suuntautunut sitten työhygienia-alaan ja myöhemmin sitten on siirtynyt tuonne turvallisuusorganisaatioon ja kemikaaliturvallisuusasiantuntijatehtäviin. Kemia ylipäätään on toki ollut omaa alaa jo aikaisemminkin ja oikeastaan se oli ihan luonnollinenkin suuntautumisvaihtoehto sitten, kun jatko-opintoja lähdin miettimään. Sentrian valitsin opiskelupaikaksi ihan, että kun Kokkolassa olen työssä ja myöskin Sentrialla on niin vahva osaaminen tuonne meidän suurteollisuusalueen toimijoiden suuntaan, että näin, että siinä on jo tosi paljon sitten sellaista hyödyllistä yhteistyötä varmasti luvassa sekä oman toimipaikan että sitten muidenkin alueen toimijoiden kesken. Kemian tekniikan koulutuskokonaisuus rakentuu tietenkin luonnontieteitä, on kemian tekniikan alalla vähän enemmän, mutta sitten ihan kieliopintoja ja muuta tulee siellä perusopintojen mukana. Ja ammattiopinnot sitten keskittyy enemmän sitten siihen kemian puolen osaamiseen sekä myös prosessialan opintoihin. Suuntautumisvaihtoehtoja tällä kemian tekniikan alalla on useampia. Siellä on mahdollista valita kaivosalan osaamista, tämmöiselle metallurgian työntekijälle ihan hyvä vaihtoehto. Englanninkielisenä ympäristöteknologiaa, ympäristökemian osaamista, jotka nekin on ihan varteen otettavia vaihtoehtoja mun työympäristössä. Lisäksi sieltä löytyy vielä uusiutuvia energiavaroja ja mahdollista olisi myöskin opiskella sitten tätä uutta akkuteknologia-alaa halutessaan. Vaihtoehtoja löytyy hyvinkin. Ja Sentriassa on mahtavaa se, että myöskin näitä vapaasti valittavia opintoja löytyy tosi hyvin. Myöskin sitten muiden ammattikorkeakoulujen opintoja voidaan hyödyntää sitten ja valita opiskeltavaksi. Että kesällä esimerkiksi otin pari kesäkurssia, mitkä on sitten näitä verkossa opiskeltavia muiden ammattikorkeakoulujen tarjoamia opintoja. Sentriassa opiskelu on ollut kyllä mielenkiintoista myös sen vuoksi, että siellä on niin vahvat osaajat meitä opettamassa. Päästään hyvinkin syventymään asioihin, jotka itseä kiinnostaa. Ja totta kai se on mukavaa, että sitten on myöskin samanhenkisiä ihmisiä siinä oman ryhmän sisällä ja omassa opiskelupiirissä. Niin käytännön toimissa Sentrian kanssa yhteistyö sujuu hyvin ja jouhevasti sillä lailla, että työssä käyvänä ihmisenä niin totta kai on haasteita siinä aikataulujen sovittamisessa ja joustoa löytyy puolin ja toisin. Ja se on ollut mahtavaa kyllä, että kaikki on sujunut oikein hyvin. Valmistumisen jälkeen tai esimerkiksi opinnäytetyötä tehdessä niin voi olla tosikin erilaisia työllistymisvaihtoehtoja. Asiantuntijatyötä, työjohdollista, esimiestyötä ja monella eri toimialalla. Sentriassa on parasta mun mielestä asiantuntijuus, halu kehittyä, halu ottaa selvää, muuntautua siihen ajan kuvaan työelämään sopivaksi. Suosittelisin ehdottomasti kemian tekniikan opintoja ja myöskin Sentriaa kaikille kiinnostuneille.